rankaus vähän erikoisella lajin parissa, eli vanha kunnon koirakisa. Ja ei mulla oikeastaan mitään sen tarkempaa tietoa, että ne ravaa tätä kehää ympäri. Hevoset konsana ja hevosurheilustakaan mä en tiedä mitään, joten tässä tulee vielä entistäkin mielenkiintoisempaa. Ja ihan ekaksi yrittää selvittää, että miten täällä lyödään ne vedot. Ja äsken oltiin jo väärässä pisteessä, että ehkä nyt löytyy oikea toimitila vetojen laittamiseen. 7. Yes, yeah. you guys place a bet, but you don't know what you're doing. That's a great plan. Well, that's what I'm doing too, so. Oh, it's only 6. Me ei todellakaan ole niinku ainoat länkkärit täällä. Meillä on siis ainakin 5. Äsken just puhuttiin tuosta, että kukaan ei tiedä niinku yhtään, mitä tässä pitäisi tehdä. Tää on kyllä hieno hetki. Kaikki haluaa tulla tänne häviin rahansa ja millään mulla ei oikeastaan mitään merkitystä. Pidetään hauskaa hävitä. It's okay then. Tim? Number. Which number? Okay, here are the odds. Okay. Eikö tää on nelon? This is 4. Number 4. Oh yeah, 4 is fine. Okay, so this is... And how much? Does this cost? Is it like, it's 10 units, right? $10? $10. Okei. Okay. Noniin, kato, näin helppoa se on. Nyt vaan pitää mennä maksaa. Toivottavasti tää nyt pitää paikkaa tää summakin. Mä vahingossa mä olisin vedon neloselle. Ilman omaa tahtoa, niin mun piti selittää, että jos näkyy nelosen kertoimet ja mä odotan vitosiin, mut näin nyt ei puhu englantiin kovinkaan hyvin. Thank you guys. Nyt on lappu. Nyt jännittää. Vuosikymmeniä sitten niin koiraradat oli kova juttu täällä Aasiassa, mutta niin kuin tästä stadikkakunnostakin näkyy, että on vähän päässyt rapistumaan. Nykyään täällä käy enää vanhoja pappoja ja sit meitä länkkäreitä, jotka tulee tänne ihmettelemään eikä tiedä yhtään mitä tekisi. Nyt on vedot sisäs ja jännittää, että miten käy. Okei, nyt tapahtuu. Mitä hajukilta menee kärjen? Helvetin nopeasti. Mitä toi on? Nelonen. Oi. Ei helvetti. Hey, number 4. What did you bet? Nothing. Se on nelonen. Mennään kattoon. Taas olla. Mennään kattoon. Kiinnittää virallisiin tuloksiin. Mietittiin tässä äsken, että miksi kutsutaan koirakiso, jos hevoskisat on ravit. Onks tää niinku, mitkä nää laukat, tassut, mitä? Odotellaan tuloksia. Ykkönen voite, ei ollut nelonen. Mitä hemmet? Mä katsoin ihan vääristä. Ai, nelonen oli toinen. Ai. Tässä oli vielä play, se olisi tullut hyvät rahat. Mä olin liian ahne taas. No, ei voittoa kummallekaan. Uusi yritys.